Mulla on homoja. Mä otan kulli. Taas? Sä poistit ne edellisellä raidilla, nyt sä poistit ne taas. Miks sä poistat niitä koko ajan? No ei mulla oikein fiksu vasta. Siis sen kaikkein siellä startituksella, kun en pysty pelattamaan pulmo. Te ootte helvetin sairaita. Viiva viivalle, sitten olevaks tässä. Tuolla paskaa hirveästi olevaa kamelle. On mörö. Kyllä. On ihan shotissa. Parempi. Mitä on? Olen shokissa ja myy 2 päivää. Mille! Mitä huumoria tähän synkkään arkeen? Hyvä huumori kauka. Ai että. Oliko helvettiä? Mitä huumoria tähän? Äijien kanssa nää kaikki. Nyt vähän tässä raidaillaan poika aikaa. Parempaakaan tekemistä perkele. Joo. Mästä olis tuossa melässä. Piri on ja sitten tulee vasta. Tervaa vihreä. Menee. Tulee paljon paskaa väistäkkeen. Heitä siitä. 2 tökkiä. Sä ihan kympä. Kiitos. Ammukus. Vihreät samaan aikaan. Päästäkää nää vihreät. Tulee vihreä,
ulperämmän tämä reikä. Ei voi jännittää. Ei ollu. Tulee farmi näin vittu. Farmi alkaa. Vahvaa. Onks joku alkaa? Laitit rangun jälkeen tulkaa jaraa vaikka paten täältä. Noi, on jo. Tää kintessä, älkää tulko te kintessä eteen vaan. Mä oon täällä reunassa, vaetaan sit. Ottakaa mun. Learit tulee. Hakekaa palautta. Varkaa mennä. Varkaa mennä. Tule mennä. Ei. Keitsi. Vitusti paska. Jos se niin lähtee pois rokamelle, menee tulla. Varvitaan Fjordin kun lähden vihreät. Ja varmaan vihreät. Tulee meleet läpi suoraan yks näistäkään. Huuparia heittää tossa noin. Niin mä käyn sen kulleen ja vittu luja. Versu 10 sekunnat. Leit. Versu 5. Tää oli ihan laajakin. Tää meleet lähtee 5 sekunnat aikaisemmin. X fucking teki.